Korpi Forest täällä, tervehdys. Ollaan luonnossa metsän äärellä Katariinan laaksossa Turussa. Ja meillä on täällä tänään meidän kolmas podcasti menossa ja tulee tuota toistoa tässä näin hyvin, mutta meillä on täällä mukana metsässä Anu Varis. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja sä olit muun muassa mindfulness-ohjaaja ja mitäs kaikkea muuta? Mindfulness-ohjaaja ja valmentaja, brain-based coach, näin hienosti englanniksi. Ja ihmisten, erityisesti mielen hyvinvointiin liittyviä valmennuksia ja koulutuksia ja workshoppeja ja kursseja. Joo. Hienoa. Sen verran voisi sanoa, että me ollaan Anun kanssa tässä tutustuttu varmaan vähän reilu vuosi sitten. Ja kun me ensimmäinen kertaa nähtiin Turun tämmöisessä IBM-tilaisuudessa, niin se ensimmäinen ajatus oli meillä, että hei, mennään metsään, jutellaan hyvinvoinnista, nimenomaan mielen hyvinvoinnista. No, sitten tuli sitä sun tätä vuosi on mennyt, mutta nyt ollaan täällä. Täällä me ollaan. Joo, se on tosi kiva päästä tänne sun kanssa juttelemaan näistä asioista. Et mehän, se mikä mun mielestä on ollut kiva, hienoa, että jotenkin siitä alusta saakka niin jotenkin on löytynyt semmoinen yhteinen ehkä arvopohja ja tapa niin kuin katsoa tätä maailmaa ja ehkä tätä niin kuin mielen hyvinvointia. Tullaan vähän eri kulmista, mutta silti niin kuin hyvin, hyvin samanlaisesta. Kyllä. Ja tolleen. Eli tänään keskustellaan mielen hyvinvoinnista ja vähän niin kuin tästä niin kuin tilanteesta, että mistä me kaikki tiedetään, eli mikä on nyt varmaan niin kuin enemmän tai vähemmän tapetilla, eli mitä tämä korona on tuonut tähän näin haasteita, jotka sitten niin kuin stressaa niin kuin enemmän tai vähemmän meitä ja tässä niin kuin varsinkin niin kuin katsotaan ehkä tässä niin kuin työelämästä ja sitten niin kuin yleisesti, että työ on kumminkin aika iso osa meidän päiväämme, vuorokauttamme, joka niin kuin vaikuttaa sitten niin kuin myös sinne niin kuin iltaan ja myös yöhön sitä kautta. Mut joo, meinaatko, että tämä toimii paremmin näin? Joo. Okei, hyvä. Mut joo, mistäs lähdettäisiin liikenteeseen? No varmaan voisi miettiä sitä, että tämä tilanne on tosissaan kummallinen ollut tämä. Miten kauan tässä on mennyt edes aikaa? Tuntuu, että on mennyt ajantaju ihan sekaisin tämän korona-ajan puitteissa. Mutta jos miettii, että tämä on varmaan ollut monelle niin kuin todella vaikeaa aikaa, ja sitten taas toisille tämä on saattanut olla todella hienoa aikaa, että on niin kun esimerkiksi pystynyt tekemään, keskittymään töihin paremmin etänä ja tai oma ala on sellainen, mikä on menestynyt tässä korona-aikana, että voi olla monenlaisia tavallaan kohtaloita, mutta se, että tämä tilanne on tällainen tavallaan vähän yhtäkkinen ja meillä ei ole minkäänlaista kontrollia oikeastaan tähän, niin se tekee tästä stressaavan varmaan kaikille, että kukaan ei tiedä, koska tämä loppuu ja miten tämä niinku etenee ja nyt tulee toista aaltoa. Ja Joo, tuo on mun mielestä niinku hyvä toi, niinku, että tässä on niinku semmoinen niinku pieni epävarmuus tai semmoinen noin, että nytkin jos ajatellaan, tänään taisi tulla sulle just niinku tekstiviestillä ilmoitus tästä niinku koronan. Kyllä, että tilanne on pahentunut ja joo. Että se, että välillä ollaan niinku vähän enemmän niinku lockdownissa ja sitten taas sitten voidaan olla vapaammin ja tälleen näin, että tämä niinku vetää tämmöistä aaltoliikettä, joka ei sitten välttämättä ole mitenkään niinku ennakoitavissa. Kyllä. Ja niin kuin sanoit, että sehän luo sitä niinku stressiä, jossa sitten jos ajatellaan, niinku, että stressi itsessään ei ihan ole paha asia, mutta että se, että miten me sitten niinku käsitellään se. Aivan. Yksilöllisesti ja mitkä meidän tämmöiset näin ehkä ne sanoisivat, että meidän työkalut on se, niin kuin sen käsittelemiseen. On, ja se, että kun siitä stressistä tulee niin kuin kroonistuu, kun stressi kroonistuu, niin se on niin kuin se, mikä tekee siitä pahaa
meille sekä henkisesti että myös siis fyysisiä oireita. Mun on pakko kertoa tuohon mielenkiintoinen tutkimus liittyen siihen, että miten vaikuttaa stressin määrään se, että miten paljon sulla on itsellä kontrollia. Niin on tehty tällainen tutkimus, jossa jaettiin tutkittavat kahteen ryhmään. Ja molemmille ryhmille annettiin samanlainen kognitiivinen tehtävä, joka niiden piti suorittaa. Mutta se tila, missä ne suoritti sitä, niin se oli ihan järjetön meteli. Aivan siis semmoinen ärsyttävä ja kova ääni kuului koko ajan. Ja osalle näistä osallistujista sanottiin, että sori, te ette pysty tekemään tälle äänelle mitään. Että nyt vaan suoritatte tätä tehtävää ja tämä ääni kuuluu, että me ollaan pahoillaan. Ja toiselle ryhmälle sanottiin, että teillä on tässä pöydällä tällainen nappi, jota painamalla te voitte lopettaa sen äänen. Mutta vaan äärimmäisessä tapauksessa niin kuin painakaa sitä nappia. Että koittakaa pystyä niin pitkälle kuin vaan niin kuin kestätte. Niin tehdä siinä metelissä sitä tehtävää. Ja lopputulos oli se, että yksikään siitä ryhmästä, jolla oli se nappi, ei painanut sitä. Aivan. Elikkä molemmilla ryhmillä oli yhtä paljon tavallaan sitä meteliä, tai olikin, ei tavallaan, vaan oli yhtä paljon meteliä ja se oli yhtä ärsyttävää, mutta ne, joilla ei ollut minkäännäköistä kontrollia siihen ääneen, niin ne suoriutui siitä kognitiivisesta tehtävästä paljon huonommin kuin tämä ryhmä, jolla oli se nappi siellä, vaikka ne ei painanut, mutta heillä oli tavallaan tieto siitä, niin se ei selkeästi siis niin paljon niitä stressannut se ääni silloin. Että tässä on ehkä just taas se sama, että meillä jo tavallaan ei ole sellaista nappia, että nyt mä en enää jaksa tätä koronaa, että nyt painan tästä napista ja se loppuu. Että toivotaan, että rokote tuo meille tästä helpotusta, mutta tähän asti ollaan eletty vähän sellaisessa niin sanotusti kontrolloimattomassa tai sillä tavalla, että meillä ei ole itsellä siihen mitään valtaa. Niin, ja silloinhan se kontrolli tarvii niin kuin jotenkin varmaan niin kuin löytyä siellä niin kuin mielen sisästä. Niin, se kertoo mun mielestä vahvasti myös sitä, että se, että ihmiset keskittyy tavallaan siihen ääneen, ja se ääni tuntuu ärsyttävämmältä, kun sulle ei ole siihen, mutta tavallaan silloin, kun sulla on se nappi ollut siinä, niin se ei olekaan häirinyt yhtä paljon. Että kyllähän siinä tavallaan mun mielestä se kertoo myös mielen voimasta, että miten sä niin kuin asennoidut ja otat vastaan niitä elämän stressitilanteita ja minkälaisia työkaluja sulla on tavallaan olla sen stressin kanssa, koska stressihän on sellainen, mistä me ei koskaan päästä eroon. Ja se saa meidät niin kuin, hyvin tuloksiin, kyllä, suorituksiin silloin, kun se vaatii. Kyllä, mutta niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, että jos se jää päälle, eikä me päästä niin kuin palautumaan siitä tai katkaisemaan sitä, niin sittenhän se niin kuin kääntyykin aika nopeasti meitä vastaan. Sitten. Just näin. Että siellä on se meidän tavallaan iän aikaisten savannilla asuneiden esi-isiemme aivotoiminta vielä pyörittää vähän niin kuin tätä. Meidän aivot ei ehkä ole niin kuin ehtinyt mukaan tähän kehitykseen, mitä niin kuin ihmiskunnassa on tapahtunut. Et me eletään vielä, meidän aivot kuvittelee, että kaikki pelottava on niin kuin hengenvaarallista ja iskee sieltä päälle mekanismit, jotka auttaisi meitä joko pakenemaan tai taistelemaan tai lamaantumaan. Ja jotenkin niin kuin se, että ne pelottavat asiat saattaa nykypäivänä olla, että asuntolainan lasku tulee tai työtehtäviä on näin paljon, että miten mä selviän, niin ne ei ole niin kuin hengenvaarallisia. Tavallaan sen itselleen selittäminen myös jotenkin saattaa auttaa. Että tämä ei ole hengenvaarallista, kyllä, vaikka meidän aivot ehkä kuvittelee niin, koska se tavallaan mekanismi siellä on vielä semmoinen iänikuinen vanha, niin, että leijonaa pitää pelätä. Ja silloin se on ollut niin, että kun se leijona on pelännyt, niin vaihtoehdot on ollut, että joko sä jäät kiinni ja se leijona syö sut, tai sit sä pääset karkuun. Molemmissa tapauksissa se niin kuin loppuu siihen se stressi. Ja sit siihen, kun se stressi loppuu, että sä oot päässyt sitä leijonaa karkuun, niin silloin sun parasympaattinen hermosto alkaa niin kuin rauhoittaa ja palauttaa sitä elimistöä. Ja siinä on ollut sellainen selkeät niin kuin, tavallaan jaksot, jolloin sä palaudut, ja nykyelämässä meillä on koko ajan vähän niin kuin, tavallaan pientä jotain stressaavaa asiaa, niin sit pitää vähän niin kuin opetella ehkä sitä palautumista itse. Joo, ja toi varmasti on niin kuin, ehkä niin kuin haastavaa, että jos ajatellaan just, että se voi niin kuin triggeröityä niin kuin mistä tahansa, niin kuin sanoit, että vaikka laskusta kotona tai sitten työpaikalla ehkä vaan tulkitset jonkun katseenkin eri tavalla tai joku tehtävä nousee sieltä äkkiseltään, että miten me osataan sitten niin kuin siinä työpäivän lomassa ehkä niin kuin,
katkaisemaan se, kun ei tule sitä luonnollista, että hei, mä pääsin karkuun niin. Tai apua, nyt mun jalkaa syödä ja tahata oli tässä. Joo, tai että nyt mä sain kaikki tämän päivän työt tehtyä. Niin, aivan, kyllä. Joo. Joo, sehän ei, semmoistahan tilannetta ei varmaan, niin kuin, varsinkaan jos ajatellaan niin kuin tietotyöläisillä niin tämmöisillä näin, niin ei se lopu. Mm. Ei se lopu. Näin on. Sun täytyy itse, niin kuin, itse jotenkin ymmärtää sen, että missä kyllä ne rajat menee. Kyllä. Missä kohtaa otan sen tai hetken tai minkä. Missä kohtaa pitää taukoa ja missä kohtaa lopettaa sen työpäivän. Ja, joo. Ja varsinkin just nyt, kun tehdään paljon etänä töitä, niin se on varmasti monelle vielä vaikeampaa se tavallaan irtaantuminen siitä työstä, kun se työpiste on siinä kotona. Kyllä. Joo. Me itse asiassa tästä Mikon kanssa juteltiin tuossa noin, oliko se eilen vai toissapäivän, anyway tässä näin, että tämä niinku etätyö nimenomaan, että siellä on se ne perus niinku kuormittuvuudet, tämmöiset distractionit sieltä, niinku kaikki piippaukset ja kaikki niinku sieltä työstä, mutta sitten jos sä oot kotona, niin siellä tulee niinku, tavallaan niinku tuplasti, monin kerran enemmän tulee näitä niin kuin häiriötekijöitä. Ihan pystyn itse ainakin, niin kuin, että kun mä oon kotona ja sitten mä katson, että ei hitto, että mulla on toikin projekti niin kuin kesken. Tai sitten tulee jotain niin kuin perheenjäsenistä tai tämmöistä näin, että mitkä niin kuin sitten niin kuin aiheuttaa semmoisen toisen niin kuin, ehkä jopa niin kuin kerroksen tähän näin kuormittuvuuteen. Että kyllä tämä, niin kuin sanoit, että tämä etätyö tuo monenlaista. Toki hyviäkin asioita. Kyllä, kyllä. Mutta tässä on just ehkä siitä joo kontrolloimisesta ja sitten itsejohtavuudesta niin kuin kyse. Kyllä, kyllä. Että sitten on tavallaan niin kuin ehkä jopa opeteltava uusia tapoja siinä, että niin kuin. Sitä, mitä me just on puhuttu tuohon liittyen, että tavallaan ne rutiinit ja mitkä on ollut tässä vanhassa maailmassa, niin ne niin kuin hävii tai joutuu just luomaan uusia. Että joutuu miettimään sen kotitoimiston vaikka ja kaikki ne, ja joutuu, ei ole se normaali tavallaan, että kollega tulee sanoa, että lähdetään kahville ja, tai lounasaikaa tiettyä aikaa, että joutuu miettimään ne rutiinit uudestaan, ja se liittyy just tohon noin, että sitten että monihan, ja siihenhän se näkyy, että monihan sitten on tehnyt oikeasti sinne kotiin sen toimisto ja näin, mutta sitten taas toisaalta monesti ne samat ihmisetkin vielä on just silleen, että sitten ne ottaa sen, aloittaa sen, niin kuin sen työpäivän siinä, että ne on vielä sängyssä ja sitten kääntää sen läppäri siihen syliin vaan. Että tavallaan, että se on niin kuin, että siinä mielessä niin kuin, vaikka siinä on paljon hyvää tai niin kuin ehkä se, että on joustava työtila tai se, missä voi tehdä töitä, niin on niin kuin lähtökohtaisesti, ainakin henkilökohtaisesti vain hyvä asia, mutta tavallaan just, että se juttu on siinä, että se vaatii ne uusien tapojen opettelu, niin kuin sä sanoit. Kyllä. Joo. Miten jos niin kuin, että jos me nyt niin kuin ajatellaan sitä, että tämä tilanne on mitä on yllättäen, mä mietin, että minkälaisia niin kuin, että on puhuttu tässä näin, että sun tarvii ehkä niin kuin tiedostaa sitä sun niin kuin hetkeä siellä niin kuin työpäivässä, sun pitää osaa niin kuin havainnoida itseäsi. Ja ehkä niin kuin näiden jälkeen sulla tarvii olla tavallaan se työkalupakki, että mitä mä teen tässäkin näin. Niin en tiedä, oliko tässä kysymystä, mutta tavallaan niin kuin tätä siis niin kuin pohtien. Että. Joo, no siis jos miettii esimerkiksi, tunnistan itse itsessäni esimerkiksi sellaisen, kun kirjoitat vaikka sähköpostia ja tai teet mitä tahansa työtehtävää koneella, ja sitten sun pitäisi mennä vessaan. Ja sit sä niinku kituutat siinä, että mä kirjoitan tän vielä ja lopulta sä oot niinku siellä. Niin tavallaan, mitä jos pysähtyisikin siinä kohtaa, että mun täytyy nyt lähteä sinne vessaan. Ja sit kävis siellä, pitäisi siinä kohtaa vaikka sen tauon, ettei sit tuu vaan sellainen, että nyt on pakko mennä ja sit äkkiä vessaan ja takaisin taas kirjoittaa sitä. Vaan että siinä kohtaa, niinku että tällaisia tavallaan luonnon itsensä järjestämiä mahdollisuuksia pitää se tauko. Ja vinkkinä muuten siihen, että silloinhan sen tauon aikana voi myös juoda vettä, joka tekee myös hyvää sekä koko elimistölle että aivojen toiminnalle, niin juo vettä lasillisen. Ja tämähän auttaa myös sit siihen, että tämä seuraava luonnollinen tauko tulee hieman nopeammin. Mutta se, että niinku pysähtyisi tavallaan
Tämä on nyt aika sellainen selkeä esimerkki, että missä voi pysähtyä, mutta sitten pysähtyä esimerkiksi siihenkin, että nyt mä oon niin tosi väsynyt, että mä en niin jaksaisi sitten vaan silti pinnistää sitä tekstiä, niin jos siinä kohtaa tavallaan tarpeeksi ajoisi tajuaisi, että hei, että nyt pieni metsätauko tähän ja hengittää rauhassa ja antaa niiden aivojen taas tasaantua. Joo, ja toi onkin varmaan ehkä se, niin kuin se haaste, mitä niin kuin tietotyöläiset ja mikä sitä uusi on, ajatustyöläiset niin kuin minkä kanssa niin kamppailee, että jos mä oon Raksalla tai varastossa tai jotain tämmöistä näin, niin mulla niin kuin luonnollisesti väsyy jotkut lihakset tälleen näin, ja siinä tulee automaattisesti pidetty just tauko, koska mä ymmärrän, mä kuulen tavallaan niin kuin sen lihaksen väsymyksen, väsyneisyyden tai tämmöisen näin, mutta et se, että kun me ei osatakaan ehkä, niin kuin sanot, että toi on niin kuin luonnollinen helppo toi niin kuin vessatauko, mutta se, että kun me osattaisikin niin kuin pysähtyä siinä, niin kuin, että me osattaisiin kuulla, että milloin se niin kuin meidän niin kuin kognitiivinen kapasiteetti rupeaa olemaan niin kuin punaisella tai tälleen näin, että se on vaikea. Ehkä haluan tuohon noin, kun sä puhuit tästä vessasta ja juomisesta, mulla toimii aika kivasti se, koska mä juon aika paljon vettä. Joo. Niin, että kun mä juon sitä vettä, niin mä sitten ravaan siellä aika säännöllisesti siellä vessassa, niin mä oon just tolleen, niin kuin sä vähän sanoit, niin koittanut sitä, että mä en, vaikka se jo semmonen vessassa käynti, niin on kiva tauko, tai sehän niin kuin on tämmönen vähän niin kuin mikrotauko, mikä niin kuin jeesaa tästä vähän liikenteessä, niin mä oon koittanut siihen aina ympätä jotain sitten vähän niin kuin lisää. Onko se sitten, että mä menen katsoa ikkunasta luontoa tai jotain tämmöistä näin, mutta koittaisi aina niin kuin vähän ehkä venyttää, koska ne tauotukset jää niin lyhyeksi tai niin, niin vähäiset kyllä helposti. Toi on just hyvä, ja just niin kuin tavallaan uuden tavan opettelussa se, että sä kytket sen johonkin vanhaan olemassa olevaan tekemiseen, mitä sä teet jo automaattisesti, niin helpottaa sitä tavan syntymistä. Joo, tuon mä oon huomannut, ja mä oon itse asiassa niin tota koittanut niin käyttää niin sitten, kun tavallaan on ymmärtänyt tämän asian, niin ihan niin muutenkin päivän asioissa, että kytke se johonkin jo semmoiseen tuttuun, mitä sä teet, niin se on huomattavasti helpompi, niin kuin sanoit, niin ottaa sitä käyttöön. Kyllä. Mä harjoittelen esimerkiksi sitä nyt silleen, että meillä on pihasauna, ja meillä ei ole ennen ollut niin kuin pyyhkeitä siellä, sitten me laitan ne kuivaamaan sinne saunan puolelle. Se, että kun mä tuun sinne laittamaan niitä puita, niin mä oon niin kuin automaattisesti itselleni niin kuin koittanut niin kuin kytkeä sen, että ota silloin kuivumasta se pyyhe sieltä saunan puolelta, ettei se jää niin kuin mikä tää on, niin kuin nokiseksi ja tälleen näin. Se jeesaa tosi paljon. Joo. Tämmönen näin. Kun puhutaan näistä tauoista ja tästä etätyöstä niin se mitä niin kuin, mikä se hyvä puoli siinä etätyössä on näiden osalta on se, että siellä kotona, jos ajatellaan, että useimmiten sitten kuitenkin tekee siellä kotona sitä etätyötä, tai missä nyt tekeekään, niin niitä mikrotaukoja on itse asiassa jotenkin helpompi pitää. Joo. Ja sitten sitäkin me ollaan paljon puhuttu näiden meidän pilottikäyttäjien tai asiakkaiden tai valmennettavien kanssa, että just se, että kun siellä kotona on sitä pientä askaretta, niin hyödyntää sen tämmöisenä mikrotaukona ja ottaa sen niin kuin, tavallaan itsestäänselvä asia, mutta se selvästikään meille ei ole ollut sitä, että ottaa sen semmoisena, niin kuin, että tämä on sallittu juttu ja mä siirrän ajatukset siihen tiskikoneen täyttöön sen sijaan, että mä nyt sitten, ei vitsi, mulla toi tiskikoneen täyttö, että nyt mun täytyy sekin tehdä, vaan hyödyntää sen niin kuin tämmöisenä hetkenä poissa töistä. Että se on ollut kans niin kuin semmoinen asia, joka on selvästi niin kuin ikään kuin itsestäänselvä asia, mutta sitten kun sitä ei ajattele näin, niin sitten se helposti niin kuin vaan, se aiheuttaa niin kuin turhaa tämmöistä niin kuin kuormitusta tai tämmöistä niin kuin ärsytystä itsellensä, kun se voi ajatella hyvänä asiana.
Niin, ja siis silloin, että tässäkin mun mielestä ehkä tulee se nimenomaan se, niin kuin se tietoisuus ja sit sitä kautta se niin kuin hyväksyntä siinä. Kyllä. Että teenkö mä tätä niin kuin negatiivisella mielellä, mikä niin kuin jollakin tasolla sitten taas niin kuin kuormittaa enemmän, vai sallinko mä tämän itselleni? Aivan. Hei, tämähän on niin kuin piru hyvä juttu, että käy tekemään ne tiskit tai pyykit siinä. Päästään taas siihen mielenvoimaan ja siihen oman niin kuin ajatusmallin. Tämähän on sinänsä hauska tämä, tai ylipäänsä stressi on niin semmoinen, että mitä tarkoitetaan sanoa stressi, mutta tämä joku aikoinaan nämä käsitteet tämän eustressin ja distressin. Joo. Eli tavallaan että just se, että stressaava tilanne jollekin joku koe koulussa tai jossain, tai joku esiintyminen, niin semmoiselle, jolle se on niinku ikävä juttu, joka ei ole vaikka, on epävarma siinä, että menee lavalle tai jotain, tai tekee jotain koetta, niin sille se stressaava tilanne on niinku negatiivinen ja aiheuttaa sitten niinku, toisaalta jollekin tämmöiselle, jolle se tilanne on niinku positiivinen asia, kokee sen positiivisena haasteena, niin sitten se on hyvä niinku, vaikka se elimistönä on se sama semmoinen stressikiikki, saattaa tulla siitä. Niin tosta tuli mieleen se, että vaikka se kokee niinku positiivisena stressinä se, niin hänenkin tarvitsee kumminkin niin palautua siitä. Et tääkin on ehkä semmoinen, mitä me ei aina muisteta, että päästään hyvään flow-tilaan ja menee se pari tuntia esimerkiksi siinä, niin ei se tarkoita, että me ollaan niin kuin, että me ei oltaisi kuormittu. Niin, ei sitä pysty loputtomiin tekemään sitä flow-tilaakaan siellä olemaan. Tosta muuten tuli mieleen myös, Kelly McCannaghan on tehnyt valtavan, hänellä on hieno TED Talk tästä, just että miten teet stressistä ystävän. Niin siellä oli tehty tällainen tutkimus, jossa nämä tutkittavat joutu pitämään tällaisen esitelmän tosi sellaiselle tiukanoloiselle raadille. Ja toiselle ryhmälle kerrottiin stressistä. Ja mitä kaikkea sun elimistössä tapahtuu, kun sä stressaanut, mutta ei sitten sen enempää. Ja sitten toiselle ryhmälle kerrottiin myös, mitä tapahtuu, kun olet stressissä tai stressaannut, niin elimistössä. Mutta sitten kerrottiin myös, mitä hyvää siitä on. Niin kuin mitä hyvää se tuo sulle ja miten sä pärjäät paremmin siinä, kun sä meet pitämään sitä sun esitelmää, että sulla alkaa veri virrata ja tulee happea aivoihin ja sun aivot toimii paremmin siinä hetkessä sä saat niinku energiaa siitä ja kerrottiin niinku sellaiset positiiviset asiat, mitä se stressi, että miten se auttaa sua pärjäämään siinä stressaavassa tilanteessa. Koska niin kuin sä sanoit tässä just, että siis stressihan on hyväksi, se saa meidät tekemään asioita ja niin kuin näin. Ja tosiaan sitten tämä ryhmä, jolla oli sanottu, mitä kaikkea hyvää stressi tuo siihen sun esiintymiseen, niin he omasta mielestään menestyi paljon paremmin siinä esitelmässään, mutta sen lisäksi myös heidän verisuonia niin kuin tutkittiin. Ja ne, jotka oli pelkästään, niin kuin tavallaan oli käyty läpi sitä, mitä kaikkea niin kuin, rasittavaa tavallaan stressi tekee sun elimistölle, niin niillä verisuonet oli, no nyt mulla on tää hanska kädessä, mutta niillä verisuonet oli siis todella puristuneet. Ja sitten taas toisaalta se ryhmä, jolloin oli sanottu, mitä iloa stressistä on ja miten se auttaa teitä, niiden verisuonet oli aivan niin kuin rentona tavallaan, enemmän auki. Toi on mun mielestä niin kuin, taas jotenkin niin kuin välähtää silleen, niin kuin, että taas se että miten me niin kuin tiedetään vaikuttaa ja miten me tiedostetaan niitä asioita, niin kuin vaikuttaa niin kuin tosi paljon siihen lopputulokseen. Kyllä. Ja tämä on ehkä niin kuin, että vaikka niin kuin stressistä ja näistä niin kuin haasteista niin kuin työelämässä niin kuin ja ajatustyöläistä niin kuin kanssa niin kuin puhutaan, niin ainakin me ollaan niin kuin huomattu tässä nyt meidän niin kuin tässä niin kuin pilottiasiakkaiden kanssa, niin että vaikka se on niin kuin, sehän on tapetilla ollut tämän niin kuin viimeiset puoli vuotta niin kuin enemmän varmaan kuin Kyllä. koskaan, niin silti se meidän niin kuin tietoisuus esimerkiksi tämmöisistä näin on niin kuin tosi hataralla niin kuin pohjalla. Niinpä. Et miten me pystytään niin kun, jo pelkästään sillä, että me niin kun, tuodaan näitä asioita ilmi ja niin kun, ehkä siinä tilanteessa, kun koetaan itsemme ehkä stressaantuneeksi tai tälleen näin, niin meidän pitäisi niin kun, taas niin kun, saadaan työkalupakkiin, niin muistaa, että hei, tämä voikin vaikuttaa näin, että tilanne on sitten niin kun, jotenkin muunlainen sitten hetken päästä. Kyllä, ja sitten on ollut ihanaa huomata, ja kiitos, että on saanut olla mukana tästä teidän
projektissa aivan mahtavaa ja ihania jotenkin. Niin kuin, ihan parasta on ollut nähdä se, että miten ihmiset, niin kuin, kun he saa lisätietoa esimerkiksi taukojen merkityksestä aivojen toiminnalle ja sille, miten paljon paremmin sä niin kuin, okay, pysyt tehokkaana, mutta myös siis hyvinvoivana ihmisenä ja jaksat paremmin, niin pelkästään se tieto jo on niin kuin saanut, auttanut siinä, että siitä tulee tavallaan tapa siitä tauon pitämisestä. Mutta sitten myös se, ehkä erityisesti, että miten ihmiset on niin kuin selkeästi tunnistanut ja huomannut siinä omassa olemisessa, miten se tauko on auttanut sitä työpäivää. Ja on alkanut tunnistaa myös niitä hetkiä, esimerkiksi, että joku, jonka mielestä on ihanaa olla palavereissa ja tavallaan niin kuin saa niistä energiaa innostuu, mutta on tajunnut, että hän myös tarvii sen jälkeen sellaisen niin kuin hetken hengähdystauon. Että ne on myös uuvuttavia, vaikka ne on mukavia. Kyllä. Joo. Tässä ehkä unohtuu, mä en tiedä kuuluuko tämä tähän näin, mutta mä nyt sanon joka tapauksessa tässä kohtaa näin. Meillä on tämmöinen niin kuin proof of concept -keissi menossa Turun Verstaan tiloissa, jossa on niin kuin 4 organisaatioa mukana. Ja Anu on meillä tässä näin niin kuin, yhtenä valmentajana siinä. Ja se on tosi hienoa, että oot mukana. Joo, on mahtava projekti kyllä. Ja auttanut meitä kehittää koko konseptia. Nimenomaan. Niin. Alusta alkaen. Niin. Joo, ehdottomasti, että ei vain mukana, vaan nimenomaan niin kuin luomassa tätä näin, että ei voi lähteä niin kuin vähättelemään niin kuin sun roolia siinä. Ja se, mikä niin kuin on kiva siinä sitten, on nimenomaan tämä, että kun tuossa alussa puhuin, että me katsotaan samaa asiaa, mutta tullaan pikkasen eri kulmilta, niin miten se täydentää sitten tätä niin kuin konseptia. Kyllä. No. Päästäisimme hienoa kätevää aasinsiltaa pitkin metsän rauhoittavaan voimaan. Päästään. Joo. Aika nyt päästä. Joo, mutta kyllähän metsä on siis tutkitusti aivan valtava tavallaan voima siinä palautumisessa, rauhoittumisessa. Kyllä. Ja sen ehkä, niinku, että mikä... Niinku, mä jotenkin, niin kuin, että miten niin kuin tässäkin, kun me valmennetaan näitä ja heidän kanssaan käydään, niin se juttuhan on, että hei, että löydä se oma tapas. Että niin kuin mikä se on, että jollekin se ei ole se metsä, jollekin se on liikunta tai joku muu, mutta että täytyy löytää se oma tapa. Mutta tuossa oli kiva, kun on nyt näiden kanssa niin kuin jutellut, tehnyt näitä niin kuin haastatteluja ja he ovat niin kertoneet, että se, että Mikä se niin kuin metsän versus jonkun toisenlaisen niin kuin palautumisen ero on. Mm-hmm. Eli se on mun mielestä ollut kans niin kuin mielenkiintoista kuulla, että niillä on vähän niin kuin, ainakin näillä, kenen kanssa on keskustellut, niin vähän erilaista se, että käynkö tekemässä ne pyykit vai rauhoitunko siihen niin kuin, metsän aistimiseen virtuaalisesti. Kyllä, joo, moni on sanonut, että se rauhoittaa jotenkin enemmän se. Ja sitten toisaalta voi miettiä myös, että kannattaa ehkä pitääkin erilaisia taukoja. Sekin on taas niin kuin aivoille hyväksi ja siihen auttaa siihen palautumiseen se, että tekee vähän erilaisia asioita. Mutta joo, ja sitten sekin, että sinne metsään ei tarvitse mennä, vaan voi katsoa virtuaalimetsää, että ymmärrän, että välttämättä kaikkien mielestä tässä lämpötilassa esimerkiksi metsässä oleminen ei välttämättä houkuttele, niin sekin, että on tutkittu, että tosiaan myös se ihan vaan siis vaikka kuvankin katsominen jo rauhoittaa meidän mieltä. Ja siis se, että metsässä on näitä fraktaalikuvioita, eli tämä menee nyt vähän ehkä minulle itselleni liian matemaattiseksi selittää, mikä on fraktaalikuvio, mutta joka tapauksessa sellainen, että kuvio tavallaan toistuu ja toistuu ja toistuu. Ja niistä fraktaalikuvioista on tehty puolestaan tutkimusta, että niiden tuijottelu vähentää siis ihan masennusta jopa. Joo. Niin sen takia jotenkin se, että joo, metsässä on niitä fraktaalikuvioita kaiken, niin kuin sen lisäksi, että se on kaunis katsella ja rauhoittava, niin siinä on niin kuin monta ehkä ulottuvuutta. Kyllä. Joo. Oliko sinä jotain sanomassa? Mä olin ehkä sanomassa, että täällä tuli low battery -hälytys. Joo, okay. Mutta tuolla on vielä battery -hälytys. Oletko tämä, että se on vaihdettu? Tässä on feikki tähän.
Otetaan breikki, kun pitää saada toi... Vai ot... Niin. Kyllä sitä ääntä ottaa. Mutta otetaan nyt, ei tässä mene 20 sekuntia. Ai, me ei vedetä tätäkään one shotina. No, ehkä me vedetään one shotina, että niinku, et klik tästä näin. Klik. Joo. Back in business. Yes. Okei, okay, joo. Mulle pienentekään havaintoa, mihin me jäätiin tuossa noin, kun laitettiin toi batteri, mutta tota... Ei se mitään, et puhuttiin metsästä. Niin, me puhuttiin metsästä. Metsän rauhoittavasta voimasta. Joo. Ja ehkä sitä kautta niistä niin kuin, että jos ajatellaan niistä, mitä tuossa alussa niin kuin puhuttiin, että tavallaan semmoista niin kuin työkalupakkia tai mitä se onkaan siihen niin kuin meidän niin kuin itseohjautuvuuteen, kontrolliin, jolla me niin kuin pystyttäisiin niin kuin pitämään itsemme niin kuin, sen työpäivän aikana semmoisessa niin kuin jossakin balanssissa. Mä just kuuntelin, olisiko ollut Huotilaisen Minnan podcastia tai jotain tämmöistä näin, niin mitä nyt on monesti muutenkin sanottu, mutta se, että kun ei riitä, että me työpäivän jälkeen palaudutaan, tai kyllä. Saati sitten, että viikonloppuna, että hei, mä pusken viikon ja vedän viikonloppuna vedät zetaa, niin se on siinä, niin se ei riitä, vaan me tarvitaan, ja varsinkin ehkä tässä niin kuin etätyössä, niin me tarvitaan sen työpäivän aikana näitä palautumishetkiä, kyllä. Jotta me voidaan hyvin. Joo. Ja tuossa sä mainitsit niin kuin siitä tehoista, niin kuin välillä ihmiset ajattelee, että se tehokkuus on niin kuin negatiivinen sana, mutta mä en ajattele sitä, niin kuin, tai mä itse ajattelen sen nimenomaan sitä kautta, joo. Että kun mun mieli voi hyvin, niin mä vaan luonnollisesti olen. Mä olen luovempi, innovatiivisempi, mä en tee niin paljon virheitä tämmöisiä, ja se tuo sen tehon. Kyllä. Mutta joo. Joo, mä en kanssa niin kuin... Ehkä joskus ajattelin, mutta en tosiaan ajattele tehokkuussanaa jotenkaan ollenkaan negatiivisena. Koska se, että mä pystyn keskittymään työhöni paremmin ja mä saan enemmän aikaiseksi, niin tottahan mulle tulee parempi olo siitä. Ja silloin mä olen tehokkaampi. Ja se vaan on niin, se ei ole mun mielestä ollenkaan negatiivinen asia tai sellainen, että musta jotenkin... Että tavallaan sitä pitää erottaa se, että milloin se tehokkuus on sitä, että susta niinku puserretaan kaikki, mutta niin. Sehän ei, silloin sä et ole tehokas ei, oikeasti. Niin, monella on se mielikuva, että sä vaan painat ja nyt on kiire, mä en ehdi pitää taukoa, koska mun täytyy saada tehtyä nämä niin kuin tänään loppuun. Mutta jos sä pitäisit sen tauon, niin sä tekisit todennäköisesti vähemmän virheitä. Sun aivot toimisivat niin kuin kirkkaammin, sä saisit ne selkeämmin sinne ja nopeammin ja saisit tehokkaammin. Niin. Ja ihan mielenkiintoinen. Aha, nyt sä sanot jotain. Niin. Että tuosta meidän niinku osallistuja-aineistostakin näkee semmoisen niinku täysin luonnollisen piirteen, että varsinkin niille ensimmäisinä niinku ensimmäisessä alkuvaiheessa, että kun he koki kiire, että viikkopäivät on enemmän kiireitä, niin luonnollisesti he piti vähemmän taukoja. Niin kuin ihan määrällisesti vähemmän taukoja. Joka tietysti selvää, että okei, kun on hirveä kiire, niin ei ehdi pitää taukoja. Mutta tavallaan... Niin, tai niitä, tuntuu ainakin. Niin, juuri näin. Niin, että se on niin kuin tämä tämmöinen niin kuin simppeli ajatus, looginen päättelyketju. Mutta että just tämän tavallaan tämän niin kuin tiedostamisen ja ymmärtämisen kautta ja sen niin kuin itsensä kuuntelemisen kautta, niin vaikka se pitäisikin sen kiireisen päivän aikana niin kuin 2-3-4 taukoa, mikrotaukoja ja näin, niin se lopputulema on todennäköisesti parempi. Saatikaan sitten seuraava päivä ja ilta ja näin. Että sehän niin kuin tavallaan mä oon miettinyt tätä, että mihin suuntaan tämä niin kuin meidän näiden valmennettavien tämä polku pitäisi mennä ja miten se pitäisi näkyä niin kuin tällä simppelillä tavalla, niin kuin hyvin niin kuin yksioikoisella tavalla katsottuna, niin just tässä, että tavallaan se kiireen ja taukojen pitämisen niin kuin, korrelaatio poistuisi. Että tavallaan, että tai jopa niin kuin muuttuisi negatiiviseksi, että silloin pitäisi vaikka enemmän niitä mikrotaukoja, kun on se kiirepäivä, koska se, jos se kiirepäivä stressaa, niin, mutta tämä oli mun mielestä, on ollut semmoinen kiinnostava havainto. Toihan on just niin kuin esimerkiksi mindfulness-ajatuksena se, että tyyliin, no muutama minuuttikin riittää, niin. Ei mennä nyt siihen syvemmin, mutta periaatteessa niin kuin tällainen, että niin kuin, tee harjoitusta 20 minuuttia päivässä. Ja jos tuntuu, että sä et millään ehdi sen päivän aikana pitää 20 minuuttia, pidä enemmän. Aivan, joo. Joo. Kyllä se joo, nimenomaan sinne kiireisiin päiviin, niin niitä pitäisi vaan pystyä niinku laittamaan. Koska mä ajattelin, että jos puhuttiin noista tehoista ja tämmöistä näin, niin, kuin, että, niin onhan sekin jostakin näkökulmasta niin kuin tehokasta, että
jos mä oon vaikka asiakaspalvelussa ja mä pystyn sen niin kuin asiakkaan kohtaamaan niin kuin enemmän siellä niin kuin mielen rauhassa, niin sehän tuo sitä laatua, joka parhaimmissa tapauksissa johtaa siihen niin kuin kauppojen klousaamiseen tai jotain tämmöistä näin. Just et, näin. Se, kun just sä oot niin kuin vetänyt 4 tuntia putkea ja sit sulla on se asiakaspalveri, niin sulla on hermo kireellä ja sä oot siinä, missä puhuit siitä niin kuin leijonasta ja näistä näin, niin sä oot siellä taistelupakene tilassa, jolloin sä bongaat helpommin ne negatiiviset asiat siitä niin kuin toisesta. Joo. Niin eihän se lopputulos voi olla niin kuin, tai ei. Tai hei, se, että pystyt olemaan paljon enemmän läsnä, kun sä oot niin kuin siellä rauhallinen. Joo. Mennään hei, vinkki vitosiin. Vinkki vitosiin rupeaa olemaan sen verran kylmä täällä näin. Että hyvä idea. Kannatetaan. Joo. Joo. Eli onko nämä tavallaan, niin kuin, nämä on nyt vinkki vitosia tai tämmöisiä näin sinne niin kuin työpäivän niin kuin aikaan, millä sä pystyt niin kuin pitämään sun kognitiivisen tason. Niin kuin, no, mä puhun niin kuin vihreällä tai tälleen näin. Vai? Niin, tämä ajattelin, että annetaan Anu niin kuin antaa se oma niin kuin vinkki-vitos-settinsä. Elämässä pärjäämiseen. Mun ihan ehdoton ykkös lemppari vinkki niin kuin työpäivän tavallaan tämmöiseen itseohjautuvuuteen ja organisoimiseen on aina päivän päätteeksi tehdä seuraavalle päivälle 3 tärkeimmän asian lista. Ja siis mulla on itsellä on valtava lista kaikkia to-do-listaa, mitä pitää tehdä. Mut kun se lista on sellainen järjetön, niin silloin tavallaan siitä ei ole niin paljon hyötyä, koska se lista on niin pitkä, niin se jää pyörimään silti sun päähän, vaikka niin kuin tavallaan sanotaan, että kirjoita se ylös, niin sitten se on poissa sieltä sun mielestä. Mutta kun se lista on sellainen valtava, ja sä tiedät, että sä et ehdi sitä yhden päivän aikana tehdä niin kuin kaikkea, niin, niin se saattaa jopa niin kuin syödä sitä energiaa sieltä aivoista enemmän. Mutta kun sä käyt sitä listaa läpi, ja sit sä otat sieltä 3 tärkeintä, että nämä on sellaiset, jotka mä oon pakko saada huomenna tehtyä. Ja osa tykkää pistää kalenteriin esimerkiksi blogit, että tässä kohtaa mä teen nää. Se helpottaa ensinnäkin sitä sun työpäivän päättämistä. Sun on paljon helpompi henkisesti irtaantua siitä työstä, kun sä tiedät, että sulla on valmiiksi jo seuraavalle päivälle ne tehtävät. Ja toinen hyöty, mikä siitä on se, että kun sä aamulla tuut töihin, niin sun ei tarvi heti alkaa ruveta tekemään niinku päätöksiä ja miettimään, että mitäs mä nyt, mistä mä aloitan ja ai niin toiki oli ja tää pitäisi tehdä. Vaan sulla on se 3 lista ja sä aloitat jostain niistä. Ja päätöksen tekeminen nimittäin syö myös aivoenergiaa ihan hirveästi, niin silloin se säästää sulta sitä energiaa silloin heti aamusta ja se jaksat paremmin. Se on mun ykkösvinkki. Toinen on ehkä sitten, pitääkö mun keksi 5 nyt? Ei tarvi keksi viittä. Jotain kyllähän niitä olisi vaikka kuinka monta. Mutta sitten nämä mikrotauot on ehkä sellainen, että muistaa, pysähtyä, kun sen ei tarvii oikeasti olla pitkä. Et se voi olla vaikka siis ihan tavallaan 3 hengenvedon ajaksi pysähdyt, pistät silmät kiinni tai katot ympärille tai katsot virtuaalimetsää, mikä on tietenkin ihan valtavan hyvä, koska siinä saa just siitä sitten rauhoittavaa voimaa sieltä metsästä. Mutta sun ei tarvitse pysähtyä kuin hetkeksi. Ja sä rauhoitut, tunnet ehkä oikein miten keho niin kuin vähän, koska useinhan me ollaan työssä, niin se asento ja sitten se, että se asia, vaikka sä olisit innostunut ja se ei olisi stressaava se asia, niin se silti ehkä elimistö niin kuin vähän niin kuin pienessä jännitystilassa, niin hetkeksi annat hartioiden mennä taakse ja hengität rauhassa ja mietit taas ehkä, että mikä on nyt tärkeintä. Ja silloin voi nousta esiin se, että mä tarviinkin pidemmän tauon. Tai silloin voi nousta esiin, että oho, että mä oonkin nyt selannut näitä artikkeleita täällä ja mun piti kirjoittaa tuota sähköpostia, että mä siirrynkin nyt kirjoittamaan sitä sähköpostia. Mutta niitä mikrotaukoja siihen, että semmoinen itsensä tämmöinen kuuntelu sen työpäivän aikana. Joo. Mä tuohon haluan tähän sun ensimmäiseen, tähän 3 tehtävään, että se mikä mun mielestä on kanssa kiva tässä meidän projektissa, missä me ollaan niinku valmentajia, niin kun me valmennetaan ristiin, tai niinku, että ne saa ottaa keneltä tahansa. Kyllä. Niin mulla oli just eräs henkilö, jonka kanssa oli tätä käynyt läpi. Ja hän oli ottanut sen käyttöön ja hän oli kokenut sen niin kuin tosi hyväksi siinä. Ja täytyy sanoa, että kun me seurataan sitä viikkoa erilaisten niin kuin kyselyiden ja
myös fysiologisen niin kuin mittareiden kautta, niin hänellähän oli ollut paras viikko ikinä niin kuin tavallaan niin kuin sen tauottamisen ja sen kanssa, ja se oli tosi onnistunut se. Joo. Se, että toi on hyvä. Ja se voi just olla joku pieni asia ja mielellään just aloittaa jostain pienestä. Kyllä. Joo, ei kannata liian isoiksi. Ei, koska sitten se aiheuttaa taas stressiä, että no nyt mä en taas muistanut pitää niitä kaikkia näitä taukoja tässä ja mitä kaikkea siihen päivälle on. Liikuntaa. Joo. Ja muuta suunnittelua. Kyllä. Mulla on yksi vinkki kanssa. No? Että seuraava kerran kun tullaan metsään, niin mennään semmoiseen, missä voi pitää nuotiota. Hyvä idea, kannattaa. Tämä on niinku... nyt tämä tuuli vielä kääntyy tähän. Kyllä, joo. Mut mä ehkä haluan vielä tähän niinku loppuun niinku sanoa, tai en mä tiedä onko tämä loppu, mutta toivottavasti tämä on. Semmoisen, niinku, mikä kans niinku nousi niinku ehkä vinkkinä, ja se on niinku työpäivän niinku jälkeen. Että okei, tämä kolmos juttu meni kanssa sen työpäivän jälkeen. Toinen on se, että katsot, mitä oot saanut aikaiseksi. Kyllä. Eli se, että kun helposti meillä jää, että mä en saanut mitään aikaiseksi, ja niin kuin tämäkin päivä meni, että tuossa noin, kun se voi olla niin kuin tosi silppuuntunut, ja sä et niin kuin oikein saa kiinni siitä. Et listaat myös niitä, niin kuin, että mitä mä olin saanut tehtyä. Niin sä lähet niin kuin sen lisäksi, että kun sä oot niin kuin jäsentänyt sen sun viikkeen kanssa, niin sit sä niin kuin lähet siinä, että hei, mä sain nämä asiat tehtyä, niin se vaikuttaa niin kuin mun mielestä niin kuin positiivisesti. Sä lähet ihan eri tavalla sinne niin kuin, kotiin siinä, että hei, oikeasti mä sain tehtyä jotain, niin kuin se armollisuus ja tätä kautta. Kyllä, ja kuulkaa, mun on pakko tohon vielä lisätä, että on siis tehty myös tutkimusta siitä, miten kiitollisuus itsessään vähentää stressiä ja saa sut tekemään, niin kuin saa sut uusien, miten se nyt sanottaisi, mutta että sä pystyt ottamaan uuden tavan haltuun helpommin, kun sä harjoitat kiitollisuutta. Eli sen kolmen työtehtävän lisäksi, niin päivän päätteeksi, siis ei työpäivän edes, vaan koko päivän päätteeksi, kiitollisuuspäiväkirja, suosittelen lämpimästi. Kyllä. Mä liputan kiitollisuuden puolesta kanssa. Kyllä. Mutta tässä rupeaa olemaan niin kohmeessa, että ensi kerralla, jos ei ole notski, niin ainakin enemmän päälle. Kyllä. Enemmän päälle. Mutta hei, me tehdään tämä kävellen. Totta. Kävellen. Niin silloin pysyn lämpimänä. Niin. Joo. No sekin voi olla, joo. Silloin me tarvitaan semmoinen gimbali. Joo. Niin. Mutta ei se mitään. Niin. Hei, kaunis kiitos, niin. Anu. Kiitos. Ihan superia. Vuosi meni, mutta nyt on kiirettä. Aivan. Nyt päästiin tänne näin, ja tullaan uudestaan. Kyllä. Ehdottomasti. Ihanaa. Kiitos paljon. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia teille, meille. Kiitos. Korpivuorista kiittää. Hei, moi.